Olipa kerran vuosi 2020, pois sit suplaan eksys. Eka jakson pituus 64, niin hyvä ehkä ainakin. Tukko olikin jo lypsystä tuttu, mut kuka on tää toinen? Mikä juttu? Midädä? Jooseppi, Juudas, Joniva, Jama. Muistin vaan, että nurkkaan meni kun näki kuvan jalan. Messi saivat leikkarin, muistiko joku siellä tutka pari. Heti saivat nousuun poikien peukaloiset. Kyllä härkuli kokoiset, kullitettiin ohjaimet ja kuulokkeet. Muistamme myös Kuusipommin rinnan alueen. Mukaan tuli myös soosit kuusiset. Texas Pepena, niin nokkaan tuliset. Parhaan arvon sponssille sai Schneider. Top 3 Hitler, Jana Michaels ja Wesley Snyder. Yli meni Johanneksen testosteronikannolle kipollisen leipoivi. Tukalla mielessä vartuneemmat rovaskaiset. Pelkituutit, mollit ja turbodellit kermaiset. Itseäni säälitin, jos ehkä vähän kiihotin. Kun saapui Blurret ja junat Wilsonin. Nussi mua please, jakson pitus tunteina fiilis. Poikien simpuun leluissa kaukosääni. Ei kun sori, muistin mielipiteeni väärin. Enkä muista, että kukaan ois kysynyt. Kolle tarina Riku Rantala kokkilive ei oo näkynyt. Jos jakson pitus tunteroisina kolmonen. Suorastaan vittuilua persereen kokoinen. Eli tosis naadi sylje mun sieraiden mami. Muka saati vieraita muun muassa Hese pappa. Eikä unohdeta väki lähtee. Joka drive-hauta kumulta slicina lähtee. Salut myös muillekin podissa käyneille. Hornille, Ossille ja Kimeille. Puutos, kausi kaiken muutti. Vieraaksi tuutti, prostituutti. Ei muut naiset saa podissa heilua. Kastike kaupasta pino melua. I'm normal rap, pojilla hirven kokoiset kypärät. Pikkupöntö eli siis nokko. Top 3 Lisa Antintti. Rokko, Sige Sputnik. 20 minuutissa ohi tuskin. Arva kuka, pelinä verraton. Osama, Johnny Sins. Matt Damon mä sano. Chappö eli hattu boy. The one of the boys.